avoin korkeakouluopetus. Itä-Helsingin kansalaisopisto toimii nykyään jo, voi hyvänen aika! Kolmas valtiomahti, eli lehdistö, on muokannut kikkelis-kokkelis-tyypin nykyisin Arto Tuomisen kaltaiseksi. Jatkamme, saamme kenties elää. Siellähän nyt kuikkii. Mitäs tänne kuikit kikkelis-kokkelis niin? Enää hauku Artoa, anna Arto hiihtää. Sulla on mun luotto. Tää on tää maailma, kuule niin. Kenties saamme elää. Tilaa oma lehti. Itäinen Helsinki niin. Hän palaa takaisin juurilleen. Palaan hetkeksi hänen rinnalleen. Saan kenties elää ja jatkaa yhtä aikaa. No, mitäs läksit niin? Tuokin vielä. Kikkelis, kokkelis vaan! Hyvänen aika. Lue lehteen, niin. Hyvät jutut. Nyt hän ulotti yhteiskunnan lonkerot minuun asti. Tuo kikkelis-kokkelis-hahmo, lähden pois. En saa kenties jatkaa ja elää. Ei muuta kuin suuta vaan hevosen kengälle niin. Kikkelis-kokkelis vaan.